Video 7 osa 1. Miten maalisaarelle ja valaita aamun koitteessa. Hei, nimeni on Ben Sader. Tänään haluan näyttää, miten maalasin tämän kauniin saaren ja valaita akryylimaali kankaalle. Käytän alumiinipaperin maalauspaletti. Pidän pensselit veteen. Tämän kuvan aion käyttää akryylimaalia pulloissa. Piirrän horisonttiviivan kolmasosaa pohjasta kuvan. Piirrän ääriviivat osia kuvan. Tämä opetus jatkuu osa 2.